Onks meidän niinku vika hieno? No voi vi... Ei mä... Ihan sama. No... Saat sitä mitä haluu. Moneita on, 30. Joo, 30. Ei! Mitä teen? Mitä mä teen? Mitä mä teen? Ei, joo. Ei! liikaa seinissä. Oho! Oi perha. Ei! Ei! Mä arvasin, että sä tulit sen. Ei. Oi! Oi! Aaaa! Missä? Se sä oot. Ui! Ois tosta osunutkin vielä. Ui saatana. Oi perha. Ui saatana! Oi! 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 No voi herra jumala. Kierretään ympyrä. Siellä. Tasasto, tasasto. Jee. Tää on hyvä, kun kumpikaan ei pelaa tätä peliä pitkä aikaa. Oh! Pitkä aikaa sille. Jep. Siis ennen kuin mä rupesin, tai niinku ennen kuin mä aloin pelaa netissä, niin mähän käytännössä pelasin melkein pelkästään sniperilla. Eli hyviä aikoja. Mäkin oli ein... Oh! No usko. Ei sit. Ennen pelkästään sniper. Vittu kun... Ui saakeli. Kun näin ei näe. Mäkin vedin ennen pelkin sniperin. Mä otin itteni niskasta kiinni ja huomasin, että tässä pelissä on muutenkin aseita. Jep. Jäätävä! Ui saatana. Aina voi syyttää lagia vähän. Kieltämättä, varsinkin kun... Varsinkin kun... Ehkä tyhmin selitys ikinä. Se hostin etu on kyllä huomattava, jos toinen niinku... Sanotaan, että mä hostaan amerikkalaiselle. Niin, tai brittille. Oho. Kiva lento! Mitä helkkaria? Ois katso se kilke, vittu mä keressään. Oi. Oho. Mä jään alle. Hitmark. Killstreakit ei varmaan sallittu. Ei. Okay. Mä käytin uavi, mutta ei varmaan haittaa. Vittu mun arvosti, kun mä oon yrittänyt free for allissa sniputtaa. Niin se muuten toimi, niinku toimii hyviä tolla, mut sit vituttaa kun porukka tiedätkö niinku voittaa niitä matseja just jollain Pavlovin kärryltä tai jotain. Vitu arstuu. Tai perustettu nuuppa tuupil sieltä, tai oho, ai sä oot siinä. Vittu. Hei. Tai sitten siellä on niitä puustioita. Jep. Oho. Hyvästä tuneeseen ei pysty oikein mitään. Ui, saakeli. Oi. Vittu mä en edes nää sun. Mä vaan kokeilen onneen. Hartskope. Ai niin, Hartskope. Se on yksi vapaa mulle. Aha.
Vapaa tapo. Vapaa tapo, toi kyllä kieltämättä aika kovia. Ei. Noni. Oi saa, minä se spammasit? Vittu. Ne kulma. Ah niin. Ui. Nyt tosta. Ei onnistunut, ei. Ei. Oho! Voi veljet, nyt oli kyllä nopea. No joo, mä edes kerron näke. Sä ylhäät. Mitä toi jos? Aha. 360. Oi jumalauta, heatmarkit on aina kyllä. Jep, ne syö aina. Yes. Niin on. Mut se on, kyllä mä silti sanotaan, että jos jotain tällaisia niinku 1v1 tällaisia, kyllä se mun mielestä, kyllä mä tykkään pitää enemmän normia. Porukka vinkua, minis kuule heltit, että kuolee ykkösellä. Sanoit, että oma vikahan se, jos et sä vittu ammu päähän. Oi. Oi. Oh, mitä toi ei osunut? Se olis välillä kyllä, kun kattoo, ihan varmaan osuu, mut ei osu. Ue. Ei. Ai. Oh. Oho. Joo, wallbangista tuli hitmarkit. Mä hävitin sut. Vittu, oho, mistä sä? Mä en yhtään nähnyt sua meina. Pieni vahinko. Joo. Ja, oi. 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 360. Ei. Ei. Oi. Oi vittu. Nyt sä tulet. Mä jäädy. Oh, niin. Mulla ei tähtä saa päässä. Siin mä olin vaan siellä. Nope. En harda. Vittu sä. Oot. Nyt vittu säiliöit vasta ei aina mennä erottaa. Tuosta. Wallbang. No scope nyt. Ei sit. Voidaan tänään vetä BO2 tällä. Siinä mä varmaan otan tosi pahasti kyllä turpaan. Oi. Tässä on helppo kuvessa. Niin on. Ja muutakin vielä niinku varsinkin kun tässä on aloittanut kuvossa. Tää on se peli missä sitä teki aktiivisemmin. Ei! Oi, just silleen mä näin, kun vilahti jotain siellä vasemmalla. Ui saatana. Ei. Mä olin ihan varma, että sä tulit nimenomaan tuohon. Mä aloin vielä just kääntyä sinne toiseen. Joo! Joo! Varmaan, varmaan hei. Oi vittu. Mitä helkkari? Noi. Noni. Millä pullalla? Älä. Mä katsoin sille heti, mitä? Kun tuli tappo niinku. Missä sä oot? En kerro. Oi! Hei! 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 Oi! No, mä luulen, että sä olis täältä vasemmat vähän. Oi. Oi joo. Tässäkin pitäis olla niin ja. No mulle ei itellä peli jäänyt ollenkaan käytössä.
Mun tulee... Oho! Oli. Tulee teki kuulokke. Pistään Painkiller aito. Oho. Sit joskus kun oli, että vedet Pikvästä ykkönen, niin ei painkillereitä, pitää olla kuoppikattia. Joo, mulla on itellä kans kuoppikattia. Ui, noi! Noi! Ah! Oh, oh. Se oli jäkäs. Noi, oi! Vitu hitmarkki, kusi putke. Oi saatana. Se saa oot. Ui saatana. Takana. Box. Hei. Mene tiukolle. Ui vittu hitmarkki. Vittu, mulla meni tuntuma. Ois se siellä, missä mä luulen? Oot. Ui saatana. Toi on kyllä paha spotti olla toi auton takana. Kunnon heidyspotti. Jep. Missä sä oot? Ui vittu. Nyt kama. Loppu panokset. Ui! En mä stunna itteni. En. Noni. Tiukaks me tää. Ui saatana. Mistä? Ui vittu, kurkkaa Jyssälä, hele. Jep. Nyt menee kova. Ui saatana, moi! Ei, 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 vittu mä aloin vaikas. Noni, noni. Se on sit, se on yhdestä kiinni. Ui vittu. Mikä, ui saatana! Ei vittu! Vetää pahaks, vetää pahaks kyllä. No scope! Ei! Ei! Kyllä! Ei vittu! Ihan vitu kova matsi. Oli kyllä. GGVP. Jep. Voi vittu. Huppu. Oli kyllä kova. Oli kyllä. Tasasta. Jep. Mä vedän spreitä. Start game 3-2-1. Nyt! Tää noin vitu synkkaukset. Joo. Vittu kun mulla on skype auki, niin toi välillä jotenkin kusee noi, niinku noita filukoita, että se niinku venyttää toista raitaa. Joo. Pitää synkkaa niinku sekä lopussa että alussa ja sit sen mukaan. Jos mä osaan kuvassa yhtä hyvin parratilla kuin ennen, niin nyt tulee kylmää kyytä. Tai tämmönenhän päin vittu. Sit mä siirrän interventioniin. Oi. Joo! What up? Ei. Ai sä oot siin jo. Uhu. Hitmarkki! Jep. Ui saatana, sä oot siin jo. Vittu. Oho. Hei! Voi herra jumala.
Yritin napata veitsellä, mut se ei onnistu. Voi vittu hitmarkki! Mä napatin sen nouskopella. Mä huomasin, kun se hyppi. Voi vittu. Mitä toi ei osunut? Nyt tulee kyllä hitmarkki. Voisin kokeilla tuota sun bärri. En kokeile, kai mä saan otettu. Joo, nyt tulee kylmä. Minne mä koitan ampua? Hirveen hikoilu alkaa. Voi! Perhana. Ota veitsi. Vittu se veitsi melkein. Melkein tuli sun lähellekin. En toi jos. Voi! Hitmarkki. Nousko. Hei. Joo, moro! Noi! Penä hit. Mitä sä huusit? En mä tiedä, ihan sama. No, tee niitä sitten. Joo, moro. On perhaa. Ähkää ne. Kieltä mä. Mä en varma, että tässä lähe. Uumattaa. Tuliko lähellekään veitsi? Siellä. Oi! Oi! No perhana. Nyt tuli lähelle. Mitä? Vittu siellä takana. Ja hitmark. Ajaa, wallbang. Tosta. Oi! Oi! Vitsikö sä aiko lataamaan, kun toi pulpi menee aina väliin niin hitaasti. Jep. Oi! Ei, no niin, yes. Nyt jätkä hallissa. Oho. Voi, miten mä tosta ammun vielä ohitte? Ihan vielä varmaan oli tosta toisesta. Mä luulin, että sä olisit spawnannut sen taakke. Ai vittu, nyt sä spawnasitkin sinne. Tässä on niinku 4 spawn pointtia periaatteessa. Se saa olla. Oi vittu, se tulikin sieltä. Nousko. Mä näin. Raitseri online! Tää. Uh-huh.
Tulihan se sieltä. Perhona. Mä just heitin veisen. Nyt mä heitän veisen torni ylitte. Kato kilkemi jos osu. Oi vittu. Sä aloit kyllä aika pahasti hallitte. Oi vittu. Kun mulla meni välitä, kun sillä on, että mä vahingossa ammukkaan. Mm. Sit mä menin ihan lukkoon. Oho. Taas. En vahingossa jätä ampumatta, sit menee ihan lukkoon. Mitä? Oho! Mä saat siellä. Perhana. Se on paha aina, jos ei odota tuonne spawnaas niin nopeasti. Mm. Hyvä. Siellä. Oho! Joo. Ihan vitu munkin. Ai mitä missä? Ei helkka. Ui saat, oi vittu. Taas näkyy vaan pieni vilahdus kun mä spawnasin. Mä ajattelin että sä viimeisenä tulisit sieltä. Pitää näköä alkaa vähän ottaa kiinni. Oi vittu. Ja niinku justi spawnasi, niin sinne näkyy vaan kun joku vilahti siellä. Okei. Ei! Tähtäinen oli jo päällä. Miten sä... Eikö... Siis mä katsoin, että sä spawnasit niinku, että sä oot spawnannut siihen kulmaan, vaan että sä oisit spawnannut periaatteessa suoraan mun eteen. Joo, nyt tuli äkäne. Nyt on Leinonen vihan. Se sä oot. Ei! Lähit sä hyppää sieltä. Joo, mä just olin hyökkäämässä sieltä. Ei, sä näit, mä menin tänne. Lähti ihan suutkoon tää käseen sieltä. Oi vittu! Ei. Kaksi hitmarkkiä verit mun. Jep. Penkille. Asat vieläkin siellä. Ja sulla ei oo FMitä, niin joo nyt tasan. Voi. Ei vitun painkilleri. No nyt se on onneksi. Oho, wallbang. Perhana. Kuumottaa! Ei! Just nousi sille mun näkyy päässä. Päässä näkyy tähtäin. No! Älä juokse! Missä se? Ei vittu! Nyt come on. Mä tulas itteni! Ei. No, kava. Nyt. Mistä se tulee, missä tulee? Noni! Oh. Noni! Kuumotuskikkaa! Noni.
Isä se on. Ei mä oon vittu, mä stunasin itteni. Mä meinasin, että mä stunan sut, mä ajattelin, että en mä sit teekään niin, että se on halva taktiikka. Nyt mulla ei oo mitään vitun käsitystä enää. Mis? Ohohoho! Oho! Pienemmän paniikilla nappas. Uhuh. Katsotaan. On nyt meidän pitää ottaa vielä yksi. Täällä vaataan koko yksi vasta ykkösenkin laittamaan, kun tosta on nyt hipoilu kohtiin. Näin kun meni. Se on hyvä, kun sä nyt pystyt nyt rekordaa, kun viimeksi sä et voinut Skype-rekordaa hirveen hyvin. Ei niin, nyt kato, kun mulla, siis mullahan joka tapauksessa, vaikka mä laitan nauhoituksen muuten konsolille, mullahan menee se, ne piuhat menee tohon niinku audio input ja output niinku valmiiksi. Niin se on tosi helppo nauhoittaa koneelta sitä äänet, vaikka mä kuvaan boksin. Voidaan ottaa sarja Fantime vittiin. Jep. Pitäis aika pelailla enemmän. Mä en jaksa pelaa sen takia, kun mä aina pelaan yksin, niin se on vitun tyylisää. No usko tosta, ei. Oho! Se paska biisi! Ui! Noni. No niin, nyt on peli muuten. Pam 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 da da dam pam pam. Missä? Ei vittu. Nappasin vielä heatmarkin. Wallbang. Oi. Oli lähes pyörähtää sitten. Oi, sieltä. Vittu tulee kipeätä wallbang. Voi vittu. Noni. Nyt kolpiseekö? Voi. Nappaksa sen peitsi. Ast. Sin. Missä se on? Tänä! Missä se on? Kyllä se vilkku, mutta kun ei osu, niin ei osu. Vittu, se melkein osu se veitsi. Melkein. Mä heiti ilmasta. Se mun random TK kyllä oli. Se oli ihan vitun jäätävä. Missä se on? Ui vittu! Oho! Oho! Vähän munkilla! Ui vittu! Oho! Ei vittu! Mä taisin UAV:n takia vasta tos. Vähän myöhään, et sä oot siinä. Noniin. Nyt sulla on hyvä johto kyllä, voi vittu. Olis aika jäätävä osua kesken. Kesken matsi. Ai sä oot siellä. Oho. Oho. Nyt sä tuut takaa. Vittu, mä jäin jumiin tossa. Mä oon tynnyrisumis. Voi vittu. Voi. Ei just käännyin. Käännyin. Ui saatana. Missä? Mis.
kuumotus. Siellä. No voi herra jumala, nyt menee kyllä. Oi vittu soki. Vittu. Meni jotenkin ihan jäihin. Pienissä jäissä. Vähäissä. Voi vittu, tämäkin tapon tarvitsi ihan JVG over meni. Oi vittu. Oi. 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 Ei mulla panoksi! Nousko, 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 nousko. Oi! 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 Hei! Ei vittua. Miten se menee? Ui vittu, mistä sä nappasit? Nyt tulee. Nyt tulee. Sä saat turpas. Kuole. Ei. Mä katsoin, että toi kopis näkyi varjo, että sä olis tullut sieltä. Ui vittu. Nyt. Ota veitsi. Ei vittu, se tuli aika lähelle sua. Mä heitin tuolta niinku... Siis mä heitin niin korkealle kuin pystyn. Missä se meni? Hei! Siellä! Ei! Siellä! Joo, vittu jätkä nyt osuu kyllä hyvin. Siellä! Ihan joka panos osuu vittu! Perfektioni Sleinonen. Siellä! Oi vittu! Joo! Oi herra jumala. Ei vittu. No. Well, that went well. Mulla alkaa olla naamaa. Saatana! Missä se? Hikoilen raiskari ja silti tästä ei tuu hevon pitää. Ei, siellä se on taas! Ei! Voi vittu! Tähän alkaa olla ihan hauska. Missä se on? Siellä. Tämä Grand Final on nyt pieni yli. Pieni maa tonne ylijuokso. Oi vittu, taas veti jäihin. Nyt ota veitsi. Oho! Oi, mitä sä siellä oot? Huhu. No niin nyt. Veitsi siitä ylitte, otat sen kiinni. Tosta, nyt otat veitsin kiinni. No niin. Oi juman kautta, kun osu hyvin. Mä oon tevi. Noni. Ei vittu.
kuulu. Klinklon, klink, klinklon, klink. Ei vittu se... Mis? Hiipipä tiikeli. Oi! No nyt Tepe, oot sä valmis? Ota veitsi. No nyt Tepe. Nyt. Ota veitsi sinne vastaan. Ota. Ai. Pitäisikö mun lopettaa tää pelleen? Oisko mitä? Joo. Liian hiljasta! Liian hiljasta! Siis menee. Ui! Oi vittu! Noni, nyt. Jospa kuuseen tänni. Niin. Tepi. Oi! No. Mitä mä en näe? Se on missä? Oi! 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 Ei vittu! Nyt. Näyttö hohtaa punaisena kuin Paavin palli, vittu, kun toi oli niin kipeä hitmar. Tää ei oo hyvä kiivetä tähän. Hyvä matso. Ei vittu, ai sieltä tuli noin paha hitmark. Tää oli aika helppo kyllä tää. Vittu mun mietti ylös. Se olisi kyllä ollut kiva, tai siis sinänsä kun mä... Sinänsä hyvä lopettaa tää matsi tyylikkäästi sillä niin kuin pitääkin, mutta... Ei se nyt mitään. Tuli ainakin mukavat kuumottelut loppuun. Jep. Huhhuh.